Apua, huomenna lähtö. Moikka! Mä oon täällä ihan reissutunnelmissa. Mä en oo ihan hirveesti viime aikoina kerännyt sitä lähtöä valmistelee. Ja mulla on niinku nyt tänään ja huomenna vielä ennen lentokentälle lähtöä niinku oikeesti silleen aikaa katsoa kaikki kamat ja pakata ja laittaa itteni valmiiksi. Ja mä sain yhden kommentin blogiin, missä toivottiin vähän fiiliksiä ja infoa reissuvalmisteluista ja kaikkeen tähän reissuun liittyvästä. Niin mä ajattelin, että mä kuvaan ihan nyt vaan videon ja kerron pikkasen koko tästä reissusta ja niinku mitä kaikkea on vaatinut tää sen valmistelu. Tässä ensin kysyttiin ihan vaan suunnitelmia tommosesta niinku pitkästä reissusta, että mitä se vaatii, esimerkiksi tavarat, mitä kaikkea pitää ottaa mukaan, liikkuminen siellä ja raha-asiat. No toki niinku kun lähtee tolleen just kauemmas ja ihan eri kulttuuriin, niin ihan ensimmäisenä niinku me selvitettiin just rokotusasiat. Ja sen lisäksi, kun me päätettiin, että me otetaan molemmat rinkat mukaan, niin just päätettiin silleen, että lähdetään aika pienellä määrällä tavaraa, vaikka ollaankin niin kuin melkein kuukausreissussa. Mä kävinkin ottaa rokotukset viime viikolla. Mun piti ottaa vaan jälkikohdistus, koska se oli vanhentunut mulla. Ja sit mä otin ton influenssarokotuksen, mikä on nyt, koska nyt on influenssakausi alkamassa, niin mä otin sen siinä samalla. Mutta myös hepatiitit, etenkin se, taisiko olla hepatiitti B, mikä pitää ainakin ottaa. Mutta mulla on tosiaan ne molemmat, koska mä oon ollut jenkeisvaihdossa, niin sinne mun piti ottaa molemmat. Niin mun ei tarvinnut ottaa niitä. Mutta tosiaan rokotukset oli niinku ensimmäinen juttu. No raha-asiat, ne tällaisella opiskelevalla, aika pienituloisella ihmisellä tietenkin aina on sellaisia, mitä pitää suunnitella. Ja mä otin tätä reissua varten opintolainaa, että mä maksoin lennot täysin lainalla. Mä oon säästänyt aina mun jokaisesta palkasta, laittanut melkein kaikki säästötilille. Ja sitten mä sain joululahjaksi nytte etukäteen sukulaisilta niin kuin sit pikkasen matkarahaa, että silleen hyvä tilanne, että sain niin kuin tolleen lahjaksi vähän rahaa ja sitten on saanut itse tosiaan ihan hyvin säästettyä. Kyllä mä niin kuin jouduin nyt tässä aika paljon töitä tekemään. Sitten mä oon myös ottanut muutaman lisäduunikeikan tässä. Mä tein semmoista promotyötä tossa pari viikonloppua vielä nyt ennen reissua. Kyllä nämä raha-asiat on ollut semmonen, että näitä sai kyllä ihan silleen miettiä ja on joutunut niinku oikeesti kans silleen pysyä poissa kaupoista ja niinku siitä, että ostais. Jos sä niinku tuolla meet ja teet, niin kyllä sitä rahaa aina jotenkin vaan menee. Et nyt on pitänyt vähän silleen yrittää pysyä poissa siitä. Sitten, että mitä tavaroita mukaan? Mä voidaan kohta katsoa tuossa, mä laitoin nyt toi mun kamoja äsken tuohon vähän valmiiksi, niin mä vien teijätkin sinne vähän tsekkailemaan, mitä mä otan mukaan. Pääpiirteittäin niin just kaikkea silleen mahdollisimman vähän vaan. Ja kevyitä vaatteita toki, kun on kesä siellä, niin otan liikkumisesta paikan päällä. Me ei olla ihan hirveästi sille edes selvitelty, että Bangkokissa ainakin niinku ihan se juna ja varmasti kävellen pärjätään jonkun aikaa ja sitten varmaan taksilla ihan mennään. Siellä on kuitenkin hintataso aika paljon alempana. Ja sitten me ollaan tosiaan menossa sinne Koh Samuille ja Koh Taolle, niin sinne me ollaan niinku otettu lennot, että me lennetään Samuille sieltä Bangkokista. Ja sitten Samuilla me ollaan hetki ja sitten me päästään sieltä niinku veneellä liikkuu Taolle ja sitten veneellä ja bussilla päästään niinku takaisin Bangkokkiin. Että niistä me ei olla sen enempää otettu selvää kuin vaan niinku toi, että me tiedetään tavallaan miten me päästään sieltä pois. Siellä on vissiin aika helppo ja hyvä toi julkinen liikenne. Silleen, että just jos tarvii päästä niin kuin vähän pidemmältä jonnekin toiseen kaupunkiin, niin se onnistuu yleensä aika helposti. Ja sen voi ostaa ihan silleen tyyliin samana päivänä sen lipun, niin ei nyt sen kummemmin olla stressattu. Aika tällainen niin kuin no plan is the best plan -meeninki tämän kanssa, että ei ihan hirveästi olla suunniteltu etukäteen. Mutta se onkin tässä reissussa ehkä just se siistein juttu, että ei oikeasti tiedä tavallaan yhtään vielä niin kuin mitä tulee tapahtuu tai että mihin me tullaan menee ja missä me tullaan oikeasti olemaan ja silleen. Sitten kysyttiin, että mitä fiiliksiä herättää olla joulu pois kotoa ja olla noin pitkään pois niin kuin poikaystävän luota. No siis joulu on mulle tosi pyhä ja rakas ja se toki niin kuin ensimmäisenä oli mielessä silloin, kun me tätä reissua alettiin miettiä tai kun Kata alkoi puhua tästä mulle ja suunnittelee, niin mulla kävi mielessä just silleen, että apua, et joulu pois kotoa,
Että olihan se vähän aluksi silleen, että sitten jotenkin, kun siihen asennoituu vaan silleen, että tää on nyt yksi joulu muiden joukossa, että niinku mun elämä ei lopu tähän ja siis silleen, että tavallaan ei ajattele sitä joulua silleen, että apua, että vitsi kun mä missaan kaiken täällä Suomessa, vaan ajattelee sen silleen, että hei, että nyt tää joulu on täällä ulkomailla, mä rakennan tänne tämän mun oman joulun ja sit se näyttää vähän erilaiselta kuin yleensä, mutta se on vaan niinku uusia kokemuksia. Mähän on aikaisemmin ollut yhden joulun pois kotoota, kun mä olin vaihdos Jenkeissä, niin mä olin koko sen niinku vuoden siellä. Ja viime vuoden me oltiin itse asiassa kans poissa, että me oltiin Espanjassa meidän talolla, kylläkin perheen kanssa. Että oon ollut muutaman kerran pois Suomesta jouluna. Silleen on niinku, vähän niinku jo saanut esimakuu siitä. Onhan se silleen tosi ikävää, että mä en oikeesti voi olla mun perheen kanssa. Mut sitten toisaalta just kun elämä vaan on tällaista, että välillä on erilaisia vuosia, välillä on erilaisia jouluja. Ne on kaikki vaan niinku uutta kokemusta ja ne tuo sitä kontrastia elämään. Ensi vuonna sitten on taas kotijoulu, todennäköisesti. Mitä tulee siihen, että miltä musta tuntuu olla poikaystävän luota pois? Totta kai tulee ikävä, siis se nyt on ihan sanomattakin selvää. Mekin ollaan niin tiiviisti yhdessä nyt, kun asutaan yhdessä, niin silleen totta kai, mutta toisaalta mä oon aina ollut semmonen ihminen, että ihan pienestä asti niin mä oon ollut hoidossa ja yökylissä ja tolleen, ja mulla ei ole ikinä ollut semmoista niinku hirveätä koti-ikävää tai sellaista, niinku, että mä en kestäisi olla poissa kotoa vaikka vähän pidempääkin aikaa. Et mä muistan, että mä oon ollut mummolassakin pienenä niinku kesällä helposti monta viikkoa putkeen silleen, että en mä oon niinku nähnyt mun vanhempia. Kun tääkin on vaan semmonen juttu, että niinku se aika tulee menee niin nopeasti ja tää on nyt mulle mahdollisuus oikeesti päästä niinku kokea sellaista, mitä mä en oo ikin vielä kokenut. Kyllä me pärjätään ja niinku me voidaan pitää yhteyttä sen verran, kun me voidaan. Mä oon tulossa sieltä takas ja ei täs silleen niinku tavallaan. Totta kai siis joo, mun tulee ikävä ja se on pitkä aika olla pois, mutta ei musta tunnu mitenkään siltä, että mä en siitä selviäisi tai että mulla tulisi siellä joku hirveä kriisi, että pakko päästä kotiin, koska kyllä mä kuitenkin sit pääsen kotiin ja kyllä mä tuun kotiin. Mä oon tosi jotenkin tottunut kuitenkin, että on pidempäänkin aikaa pois kotoota, just kun on ollut vaihdossa ja on ollut pidemmillä reissuilla. Että siinä mielessä niin suhtaudun siihen silleen ihan hyvillä mielin. Mutta nyt mä ajattelin, että me voitais mennä katsomaan, mitä mä oon laitellut tonne valmiiksi, mitä mä aion pakata. Ja joo. Tää ei niinku tunnu todelta. Siis joka päivä, kun joku sanoo mulle silleen, hei vitsi, et sä lähet kohta reissuun, mä oon ihan silleen, niin, niin mä vissiin lähen. Okei, no niin. Mennään vähän kattoo, mitä mulla on tuolla pakattuna. Mä oon laittanut tonne mun sängylle vähän valmiiksi kamoja. Ne on nyt niinku karsimattomassa muodossa ja siitä puuttuu vielä vähän jotain. Niin mennään kukkaan. Tässä olisi näitä mun vaatteita. Crop toppeja ja toppeja. T-paita, kimono ja yksi tommonen pitkähihanen paita. Tuolla löytyy housuja, shortseja ja sit mekkoja kautta shortsipukuja. Eli näitä ei nyt ihan silleen hirveesti oo, kun miettii, että on kuukaudeksi menossa, mut kuitenkin jonkun verran. Eli täällä shortsipukuja kaksi, sit yksi maksimekko, haalari. Mikäköhän tää on? Aa, tää on mekko, joo. Kaksi mekkoa, kaksi shortsipukua, yksi haalari. Oli tuolla vielä yksi mekko, tämmönen kollarimekko. Sitten on teepaita, tämmönen rimpsupaita, kimono ja tämmönen pitkähihanen urheilurintsikat tai joogatoppi, hapsutoppi, tämmönen crop-toppi ja sitten muutama ihan perus crop-toppi. Sitten tässä on kulotteshousut, tämmöiset kuviohousut ja sitten tämmöiset mustat löllöt housut. Täältä löytyy shortseja, tässä on tämmöiset löysät rantashortsit, pitsishortsit, tämmöiset trennot ja sitten kahdet farkkushortsit. Näistä mä en ole varma, otaks mä näitä toisiin, mutta kuitenkin. Mutta tohon tulee vielä lisää treenivaatteita. Sitten täällä on tämmönen rantaviltti kautta pyyhe kautta shaali. Sitten tässä on nyt osa kosmetiikasta. Tuosta löytyy aurinkorasvaa. Katalla on sitten toinen aurinkorasva. Sitten on tuommoista vatsatautilääkettä tai vatsalääkettä. Sitten hammasharja, aurinkosuoja, huulirasva. Meikinpoisto tommonen tai iho meikinpoistoaine. Sitten on kaksi tuollaista shaveaus
juttu, eli sheivausgeeli ja sit semmoista niinku rauhoittavaa voidetta. Sit tuolla on ihan tommonen vartalovoi, vanulappuja. Sit täältä löytyy tämmönen pussukka, minkä sisällä on tommoset silmälaput ja sitten tommonen tyyny, tommonen niskatyyny. Ja sit tuolla mustassa pussissa on adapteri, koska tuolla tosiaan on todennäköisesti erilaiset pistokkeet, niin niitä varten. Sitten mä meinaan ottaa ihan tämmöset leikkikengät. Nää menee kaikkeen urheiluun, patikointiin, pidempiin kävelymatkoihin, kaikkeen semmoseen reippailuun. Ja sit mä otan yhdet semmoset flip-flopit ja sit jotkut sandaalit. Siinä ne sitten on. Ja sen lisäksi vaan sitten nää uikkarit ja urheiluvaatteet. Jännittää! Mä en vaan niinku usko, että me ollaan oikeesti lähdössä. Mutta tässä oli nyt mun viimeiset reissuvalmistelut ja pakkailuasiat ja kaikki mitä kysyttiinkin ja mitä mä oon tässä nyt viime päivinä miettinyt. Kamat vaan kasaa ja sit se on niinku siinä. Ihan uskomatonta. Mä en sano vielä ihanaa joulua enkä mitään, koska me nähdään vielä blogissa ja todennäköisesti YouTubenkin puolella ennen joulua. Joten nyt mä vaan sanon, että toivottakaa meille paljon tsemppiä ja onnea matkaan ja joo, mä palaan seuraavan kerran sitten varmaan Thaimaasta. Pysykää kuulolla ja kertokaa mitä ajatuksia tää herätti teissä, onko teillä jotain reissukokemuksia, vinkkejä, ihan mitä tahansa. Painakaa peukku jos tykkäsitte ja mun kanavan voitte tilata tosta alapuolelta. Ihanaa loppupäivää kaikille ja palataan pian. Mä lähden nyt pakkaan. Moi moi!